Rikosasioita Suomessa käsittelevät poliisi ja oikeuslaitos, mutta poliisi tosiaan vain valvoo lakia, eli poliisi ei tuomitse ketään rikoksista. Tuomioita tosiaan voivat antaa ainoastaan tuomioistuimet. Ja syytetyillähän on itse velvollisuus hankkia itselleen asianajaja, ellei sitten puolestaan ole sellainen tilanne, että syytetty on alaikäinen tai häntä syytetään riittävän törkeästä rikoksesta, kuten esimerkiksi ryöstö tai murha. Mutta sitten totta kai, jos kyse on riittävän pienituloista henkilöistä, niin silloin valtio tarjoaa tätä oikeusapua tässä tapauksessa. Ja tietysti rikoksen uhreillehan tämä oikeusavustajan saaminen on ilmaista. Ja poliisi suorittaa esitutkinnan ja siitä muodostaa sitten tämän esitutkintapöytäkirjan, joka puolestaan toimitaan syyttäjälle. Ja sitten esitutkintapöytäkirjan perusteella syyttäjä tekee sen ratkaisun, että viedäänkö tämä asia oikeuteen vaiko sitten ei. Ja syyttäjähän nostaa sen rikossyytteen siinä tapauksessa, mikäli nämä näytöt ovat riittävän vahvat, että se voidaan viedä sitten puolestaan sinne oikeuteen. Mikäli kyse ei ole tällaista asianomistajan rikoksesta, eli sellaista rikoksesta, jossa on joku selvä uhri, niin silloin syyttäjä ei voi nostaa sitä syytettä, mikäli tämä asianomistaja ei sitä halua. Mutta asianomistaja puolestaan voi nostaa syytteen, jos syyttäjä ei sitä tee. Ja rikosoikeudenkäyntihän menee sitten puolestaan näin, että syyttäjä tosiaan jättää sen haastehakemuksen ja tuomioistuin sitten puolestaan lähettää tälle vastaajalle haasteen ja kehottaa saapumaan vastaamaan tähän suullisesti tähän kyseiseen haasteeseen. Sitten käydään tämä oikeudenkäynti. Siellä syyttäjä ja vastaaja esittävät nämä näkökantansa ja sitten puolestaan mahdolliset todisteet. Ja todennäköisesti niitä todisteita tietysti ainakin syyttäjällä tässä tapauksessa nyt sitten on. Ja sitten kun molempien kannat on käyty läpi, niin siinä tapauksessa sitten tai tämän jälkeen sitten annetaan tuomio, eli tuomari, useimmiten yksi tuomari, joskus se kolmekin tuomaria, antavat sitten puolestaan tämän tuomion ja siitä annetaan sitten tämän kirjallinen tuomiolauselma. Ja tässä sitten käy myöskin nämä mahdolliset korvaukset sitten, mikäli todetaan, että joku henkilö on syyllistynyt rikokseen tässä. Mutta sitten puolestaan, mikäli vastaaja myönsi tämän syyllisyytensä jo silloin, kun hän vastasi tähän kyseiseen haasteeseen, niin silloin asia voidaan hoitaa myöskin kirjallisesti ilman oikeudenkäyntiä, eli silloin ei tarvitse kutsua todistajia eikä muutakaan enää sitten paikalle.